Entistä tehokkaamman kannabishuumeen vaikutukset alkavat näkyä. Huumetta tuotetaan kotioloissa aiempaa enemmän ja katukaupassa suomalainen tehokas marihuana onkin syrjäyttänyt ulkomaisen hasiksen. Tampereen poliisi arvioi, että viljelmiä takavarikoidaan 2-kertainen määrä viime vuoteen verrattuna. Yhä tavallisempi näkyy kaupunkilaiskodissa. Kannabisviljelmiä vaalitaan vaatekomerossa. Tampereen poliisi arvioi, että takavarikoiden määrä 2-kertaistuu viime vuodesta, sillä tähän mennessä kaupungissa on napattu jo 60 viljelmää. Käyttäjät puolustavat kotikasvatusta. Ei tarvitse olla rikollisten kanssa tekemisissä. Voi elää omaa elämäänsä, voi huolehtia omista asioista ja tehdä sitä, mitä elämässä muut ihmiset tekee myös, ilman että tarvii oikeasti pelehtiä sellaisen alamaailman kanssa, missä ei tunne olevansa kotona. Hasiksen salakuljetus onkin vähentynyt ratkaisevasti. Mutta vaikka raha ei virtaisikaan ulkomaisille huumeliikoille, tilalle on tullut uusia lieveilmiöitä. Parantuneen viljelytekniikan ja uusien lajikkeiden ansiosta kotona kasvatetun kannabiksen huumepitoisuus on moninkertaistunut. Sitä riittää kokeiltavaksi myös kavereille. Tietysti silloin, kun kannabista on enemmän, niin sitä on mahdollista enemmän tarjota lähipiirille. Harvemmin se kuitenkaan tähän asti on johtanut siihen, että kauppa varsinaisesti olisi alkanut pyöriä aivan niin kuin tietoisella intensiteetillä. Poliisi on eri mieltä. Aineesta saatava hyvä hinta on houkutellut monia kauppiaiksi ja kadulla liikkuu juuri kotikasvattamoiden tavaraa. Osa siitä tulee maaseudun suurilta kasvattamoilta. Myös päihdetyötä tekevät ammattilaiset ovat kohdanneet ilmiön. Korkea huumepitoisuus voi yllättää kokemattoman käyttäjän ja pitkäaikaisvaikutuksia vasta arvaillaan. Teoriassa voi epäillä, että A, ne tulee nopeammin ja B, että ne on sitten vahvempia ja voimakkaampia. Että me tiedetään, että kannabiksen pitkäaikaiskäytössä varsinkin niillä, joilla on tämmöistä perinnöllistä alttiutta siihen, niin esimerkiksi sairastuminen skitsofreniaan on suhteellisen todennäköistä. Kotikasvatusjutuissa syyttäjien linja on selvä. Kasvatus vaatii suunnitelmallisuutta, joten yhdenkin kasvin löytyminen vie raastupaan. Jo nyt kotikasvatus vie leijonan osan huumesyyttäjien työajasta.